Voiko ylläpitokaloreilla kasvattaa lihasmassaa? Ihan varmasti voi kasvattaa, mutta onko se optimaalisinta pyrkiä kasvattamaan lihasmassaa, että sun kalorisaanti, sun energiansaanti on just ehkä sen verran, mitä sun normaali kropan kuluttaminen sitä vaatii. Joskus se voi olla pikkasen miinuskaloreilla, koska meidän päivät on erilaisia. Joskus se voi olla vähän plussakaloreilla. Eli jos sä koko ajan kiikut vähän siinä niin kuin vaakalaudalla, että oliko se tänään miinus, oliko se tänään plus vai oliko se tänään just sen verran mitä kulutin, niin kyllä sulla tulee olemaan aika paljon sitä menetettyä potentiaalista lihasmassan kasvattamisesta, jos sä koko ajan keikut silleen, että sä et ole ihan varma, että oot sä plussalla vai miinuksella. Joten kyllä mä suosittelisin, että jos sitä lihasmassaa halutaan kasvattaa, niin pyrittäisiin, että se kalorisaanti olisi siellä plus 100–200 kaloria per päivä, niin me voidaan olla aika varmoja, että joka päivä me ollaan plussalla, vaikka meillä olisi vähän rankempi päivä, niin me ollaan siitä huolimatta saatu riittävästi energiaa, jotta me voidaan mahdollistaa se lihasmassan kasvaminen.